Mökin maisemissa jälleen kerran ollaan ja tänään testataan vähän mielenkiintoisempaa vehjettä. Eli kattokaa mikä ihme tässä on. Talaria merkkinen sähkömopo. Tää on kyllä niinku jännä. Eli siis mä oon pari vuotta sitten ajanut hyvin samantyylistä Surron merkkistä pyörää, mutta tää on vähän niinku paranneltu versio. Eli tässä on ilmeisesti vähän jämäkämpi tää alusta. Ja sen lisäksi tässä on sitten vielä toi sähkömoottorilta toteutettu toi veto tohon niinku ketjulle, niin se on tässä niinku semmosella pienellä vaihteistolla eikä sitten niinku hihnalla, miten se oli Surronissa. Tosiaan tässä on ihan hyvin voimaa, tän saa rekisteröityä mopoks, mutta tää kyseinen yksilö, niin tää ei oo rekisterissä ja tästä rajoitin poistettu, niin tää kulkee jonkun 7-80 varmaan. Kiva keuli ympäri, tämmönen koeajopyörä. Ihan hauska. Aika chilli peli vetää täällä mökillä. Mä kävin tosiaan hakeen tän tuolta Etelä-Suomesta viikonlopuksi koeajoon tänne mökin maisemiin ja nyt ihan alkuun mä testailen tätä vähän tässä hiekkatiellä ja kohta päästäänkin sit vähän varmaan jotain polkuja ja muuta suhaan. Tää on aika hyvä peli semmoiseen touhuun. Tää on kevyt, ketterä. Vähän ehkä ekalla vilkaisu saattaa näyttää semmoselta MTB-alamäki maastopyörältä, mutta on aika paljon kykenevämpi laite. Tämähän niin kuin jaksaa esimerkiksi sutia tälleen. Ihan järjetöntä. Tässähän on vakiona rajoitin, että ei pysty kaustaan samalla kuin painaa jarrua, mutta nyt se rajoitin on otettu pois kans, niin pystyy vaikka polttaan kumiakin. Ihan hauska, siis tää on oikeasti semmonen niinku ultimate kikkailumopo. Meinaa, kun tää ei pidä tän enempää ääntä. Kuulette siitä, minkälaista ääntä tää pitää, niin tällähän voi vetää vaikka just jotain mettäpolkuja ja muuta ilman, että lenkkeilijät ja muut suuttuu. Sähkökrosseissa on ehdottomasti hyvä puoli just tää, että ne on hiljaisia ja äänettömiä, niin harrastuspaikka, niin kuin mahdollisuudet on aika lailla loputtomat. Et toki eihän näitä nyt ihan voi verrata semmosiin perus enduro-crossipyöriin, mutta on tälläkin jotain kisoja käyty ajamassa ihan Suomessa. Yksi vika oli tullut ja se oli, että ketjut oli katkennut. Eli sähkömoottorilta vaihteistolla veto tollaseen väliakseliin ja siitä on ketju sitten takapyörällä. Todella vanhoja mettäkoneen jälkiä pitkin täällä mettäs. Eli kyllä tää on tehty tällaiseen niinku seikkailumopoks. Akun kestoa luvataan semmonen 70 kilometriä, mutta se on vähän vaikea mitata. Ajaksä suoraa tietä 40 vai ajaksä tämmöstä polkua. Eli lähinnä mitä maahantuojakin sano, te on lähinnä testaillut niinku, että montako tuntia tää kestää, että semmosen pari tuntia pystyy akulla ajamaan ja 4 tuntia menee ladata se, niin se on sellainen, että kyllä sillä periaatteessa päivän pystyy ajelemaan. Ei mitään ongelmaa. Täytyy vähän vaan katsoa minne ajaa, kun en tiedä meneekö tässä oikein kunnon reittiä oikeesti, niin vähän saa olla varovainen. Mut tän näköinen vehje. Toi on vähän ottanut osumaa toi kilventelinen. Ei välitetä siitä, mutta siis muuten ihan siisti peli, vaikka tää on ollut esittelykäytös, niin vähän on naarmuja ja muuta, mutta tietää ainakin, että sillä on ajettu. Kyllä tämmöselläkin pelillä hengästyy, vaikka tää on siinä mielessä aika helppokin pyörä viedä, koska tää on oikeasti tosi kevyt ja tavallaan pieni. Eli siinä mielessä tää on niinku sähkö crossi mopo. Tätä nyt ei voi verrata ihan iso pyörää, vaan verrataan mopoon, kun tää on Suomessa mahdollista rekisteröidä mopoks. Niin se on aika hieno juttu. Meinaan tällaisilla, kun harrastemahdollisuudet on aika sillä isot. Ainakin ennen kuin nämä yleistyy, niin on nämä tosi eksoottisia pelejä. Täytyy vähän varoa, ettei panna liikaa kaasua. Kyllä tän saa täällä mettässä väärissä kohdissa vähän sutimaan ja siellähän sitä sitten ollaan, mutta kyllä tää vääntö on mielettömän hieno sähkövehkeissä. Tavallaan tämmönen, että tää on niin huoletonta ajoa kuitenkin. Vähän ehkä saa vauhtia lisättyä. Tässä oli vähän parempi pätkä tässä kohdin. Kyllä se tästäkin huomaa, että todella helppo pyörä kyllä niin kuin käsitellä. Ja tää on matala. Mä olen lyhyt kuski matalasta pyörästä, niin ei oo ainakaan haittaa. Oho, siinä on vähän pehmeämpi kohta. Täällä tää menee. Ei tässä mitään kunnon polkua ole, mutta vähän mettäkoneen vanhoja jälkiä pitkin. Niin. Sitä on kyllä hauska. Tää on niin helppo ja vaivaton ja huoleton peli niin kuin ajaa. Näin sitä vaan päästiin mökin pihaan, eikä mitään ongelmaa. Nyt se tää on hauskaa keulit tällä vehkeellä.